Ajattelin nyt jatkossa alkaa tekemään enemmänkin videoita ihan kaiken näköistä asioista, mistä meikä vaan tahtoo tehdä videoita, koska tällä hetkellä mulla on ihan älytön määrä vapaa-aikaa ja videoiden tekeminen ylipäätänsä, niin se nyt on aika hyvää puuhaa, kuvailee ja editoi ja siinäpä se elämä menee. Mutta tosiaan tänään meikä on tutkinut pitkäikäisiä ihmisiä. Että mikä oikeasti on se ihmisen maksimi, mihin keho ja kroppa pystyy. Koska monessa paikassa esim. Kerrotaan, että tämä ihminen ja tämä ihminen on elänyt 150 vuodesta jonnekin 300 vuoteen. Siihen aikavälille on monia NS kuollut, että tälleen niin kuin supervanhoja. Kaikkia huhuja ja tämmöisiä, mutta sitten taas vanhin tämmöinen todistettu on 122-vuotias ranskalainen nainen. Mutta siinä on taas se just, että kun ennen vanhaan, niin silloin ei ollut mitään tämmöisiä syntymän todistuksia ja sen takia niitä ei pystykään vahvistamaan mitenkään. Mutta ihan mielenkiinnolla rupesin tutkimaan ja ensinnäkin täällä löytyi tämmöinen video tämmöisestä intialaisesta 15-vuotiaasta pojasta, joka on 10 kuukautta ollut syömättä. Tai näin ainakin väitetään, mutta toisaalta siellä on jatkuvasti sen jätkän ympärillä on siis tosi paljon muita intialaisia hinduja ja se on aidattu se alue. For the last 30 years. Today, his hairs are so long that he can't stretch down, so he put that small bag hanged up behind and then put all the hairs into that. Niin tässä on just video tästä näin. Obviously, if he's genuine, has to use some yogic techniques, like feeding on the air, feeding on the breath. There are other techniques where you use a stone, a little stone that you put in your mouth, and you feed on the stone. There are all those stories. They are documented in the literature. Kaikki siis menee vaan katsomaan sitä tyyppiä, kun se vaan on paikallaan siellä ja sanotaan, että se ei ole ennäs nukkunut, syönyt eikä juonut mitään 10 kuukauteen. Ja sehän periaatteessa ei käy järkeen ihmismieleen, mutta to understand what type of yogic technique Ram is practicing from the Sakya tradition of teaching, the Lama sits and stares at the boy. I'm amazed by this immense the intensity of his determination. He told his mother that he was going to sit there for 6 years and reach Buddhahood, you know, which is very rare. I mean, nobody says that, you know. They sit facing each other for more than an hour in what seems to turn into a meditation duel. Sweat starts to form on Ram's face despite a lack of movement and an air temperature of only 15 degrees centigrade. To suddenly start pouring sweat from the face is a very strange phenomenon. He's managing to control his body's physiological process, which no one has demonstrated before. It's not something you ever see in Western society. So how that's being controlled is beyond my level. Toisaalta tuo herättää ainakin minusta mielenkiintoa, koska meikä on monelta tyypiltä kuullut, miten esimerkiksi meditaatiossa niin ihmisen periaatteessahan siinä kehon pystyy sulkea. Monia ihmisiä on, jotka pystyy tiettyjä elimiä hidastaa semmoisen tason, että se ei käytännössä esim. Sydän ei käytännössä pumppaa, niin kuin, että minuutissa on semmoinen pari kappaletta pumppauksia ja näin, niin eihän siinä vaiheessa aika pitkälle varmaan ne omatkin varat, mitä kehosta löytyy, niin riittää. Mulle sanottiin Intiassa yksi tämmöinen mestari sanoi, että on 800-vuotiaitakin ihmisiä olemassa, että ei ne ole koko elämässä tehnyt mitään muuta kuin vaan meditoinut ja ei ne syö, ei nuku eikä mitään, ne pystyy ja sen takia meikä rupesi, silloinhan minä sanoin sille, että mutta se alkoi kiinnostaa tosissaan ja nyt kun rupesin googlettelemaan enemmän tässä, niin täällä on ihan luotettavasta lähteestä esim. Geenitutkimuksia tehty, että esim. Kaksi tämmöistä geeniä, toinen on RAS2 ja sitten SCHP9, niin nämä olisi niinku se kaksi geeniä, jotka säätelee solujen siis tuhoutumista, solujen vanhentumista.
juttu on kuitenkin se, että nämä geenit ne aktivoituu pelkästään glukoosin tullessa verenkiertoon. Eli käytännössä pelkästään jos syö, niin aina silloin nämä aktivoituu. Sen jälkeen kroppa alkaa tuottaa lämpöä ja sen jälkeen se on se vanhentava tekijä. Eli käytännössä mitä vähemmän syö, niin sitä vähemmän pitäisi kropaa vanheta. Tuo on tosi mielenkiintoista lukea, koska tässä on justiin, että kalorien, että tämä SIR2 ei esiin aktivoidu, jos ei kaloreita tule kroppaan. Mutta myös, että jos siinä SIR2:ssa jollakin ihmisellä on joku mutaatio, joka estää myös toimimista, niin se periaatteessa ihan vastaavalla tavalla silloinkin toimisi. Tämä on tosi tuore tämmöinen löydös kautta, justiin kun on tutkittu ihmisen vanhentumista, mitkä siihen vaikuttaa, niin tämä taitaa olla ihan joku 5 vuotta sitten tehty juttu. Mutta sanotaan tosissaan, että jos SIR2-geeniä tai SCH9-geeniä, niin jos ne ei aktivoidu, niin solun ikä niin ainakin 3-kertaisuus vähintään. Ja puhutaan myös aivosoluista nyt, koska aivosolulla on se, että normaalilla ihmisellä niin viimeistään 130 vuoden iässä, niin aivosolut on melko puppua siinä vaiheessa, puuroa siis. Niin ihan vastaavalla tavalla, jos jos niidenkin aivosolujenkin ikää pystyy pidentämään ihan vaan sillä, että ei syö. Niin ihan mielenkiintoinen ajatus kaikin puolin. Koska mekäpä näyttää nyt näitä kaikkea. Se on ihan varma juttu, että maailman vanhin ihminen ei ole 122-vuotiaana kuollut. Se on ihan sataa varma juttu. Täällä on kaikkea tämmösiä justiin Esim. Tässä on 256-vuotias heppu, joka Li Qingyun or Li Qingyan was a Chinese herbalist, martial artist and tactical advisor, known for his supposed extreme longevity. On a diet of only herbs he survived for many years. Those herbs included goji berry, wild ginseng, yishuwu, gotakola, rice wine and lingzi. He became teacher of martial arts at the age of 71 in the Chinese armies. It is believed that he has been married 23 times during his life and that he was a father to over 200 children. From the time when Li was a little boy, many people did not know how to read or write, but that was not the same for Li. He knew to read and write on a very young age and he traveled in Kansu, Shanxi, Tibet, tämän ikä on, kaikki sanoo, että se on 256 vuotta, mutta jotkut lähteet sanoo, että 196 vuotta, mutta tämäkin on kiinalainen heppu, joka on Kiinassahan todistettu, että ihmiset elävät pitempään ja siellä ei hirveän, siellä ei mikään mässäilykulttuuri ole sillä, tai ainakaan ennen ei ollut, nykyään en tiedä, mutta mielenkiintoista. Mutta en tiedä, mitä olet mieltä, mikä on maailman vanhin ihminen? Miten vanhaksi ihminen voi elää? Miten vanhaksi sinä elät? Mäkä sanoin, että mäkä kuolee tuossa 35 paikkoilta. Ei vain äskään, ehkä siinä. No eihän sitä ikinä tiedä missä vaiheessa, mutta kyllä minä nyt rupean olemaan syömättä, niin eiköhän minustakin semmoinen vanha mies vielä joku päivä tulee, jos ei joku tautisten tapaa. Niitähän ei ikinä pysty, niihin ei solu ja elämä paljon vaikuta, jos tauti tulee. Joo, semmonen topikki tänään.